Jaguar, me emme juo vettä. Me juomme H2O:ta valkoisella väriaineella. Jaguar, me emme ole normaaleita. Me värjäämme hiuksemme keltaisiksi, viiksemme sinisiksi ja tungemme kesäkulpitsoja. Mä teen eettisempää ja feminististä pornoa MS Taurin kanssa elävänä ihmisenä. Se ei ollutkaan originaalia. Vitun koneen säätiä. Ihan sama. Jaguar. I also want to congratulate, thank you, to His Excellency, a long-term narrative to make the world more inclusive. Feminististä pornoa. 犬のうんこは片付けろよ。